Mä oon tällä hetkellä keskustakirjasto Oodissa. Takana on eduskuntatalo. Mä luulen, että monia näistä paikoista ei olisi rakennettu, eikä me voitais olla niistä niin ylpeitä, ellei Suomi olisi aikoinaan panostanut koulutukseen ja osaamiseen. Nyt kun ajat on hyvin epävakaat, ollaan keskellä kriisejä, monella on vaikeita, niin entistä enemmän palaa mieleen se, mikä on kaikkein tärkeintä. Se on kuitenkin se, että suomalaiset voi hyvin. Ja suomalaiset opettajat, heillä on tärkeä rooli siinä, että lapset ja nuoret voi hyvin. Ja meillä päättäjillä on tärkeä rooli muistuttaa, että kun panostetaan koulutukseen ja osaamiseen, niin rakennetaan menestyviä yhteiskuntia. Sellaisia yhteiskuntia, joissa kaikki otetaan huomioon, jossa voidaan luottaa päätöksentekijöihin ja jossa ennen kaikkea voidaan luottaa siihen, että demokratia toimii. Joten muistetaan jatkossakin, miten me rakennetaan suomalaisten hyvinvointia. Mun mielestä se rakennetaan ennen kaikkea koulutuksella ja osaamisella.